Mitä sä oikein puuhaat? Taas jotain salaisuuksia vai? Älä nyt please suutu, mut mä saatan mainita sun tilanteesta Mikillä. Miksi sä vittu, että me ei puhuta tästä kellekään? Mä kyllä luulin, että meillä on Karin kanssa muutakin yhteistä kuin pelkkä seksi, mutta niin vaan Salla Mattila antoi huijata itseään. Hei Dahlia! Turvallinen tämä videoyhteys. Et voi heitellä minua lihapullilla. Mä voin paljastaa, että se poika on ihan rakastunut suhun. Sen mä oikeastaan tiesinkin jo. Eli kyse on siitä, että ootko sä rakastunut häneen?